Tässä videossa pohdin tavoiteasetantaa. Vallitseva uskomus on, että tavoitteella saamme organisaatiosta enemmän irti. Syntyykö parempi tulos, jos ihmiset saavat itse asettaa tavoitteensa? Onko olemassa tilanteita, joissa ylhäältä annetut tavoitteet ovat välttämättömiä? Voivatko tavoitteet jopa sokaista ja olla liian joustamattomia? Miten tavoitteet pysyvät vauhdissa mukana? Ovatko vuositavoitteet liian hitaita? Mitä jos itse ohjautuvat tiimit asettavat parempia tavoitteita ja ketterämmin? Itseohjautuvuus on kiehtovaa. Sitä on tutkittu ja hyväksi havaittu. Lisää jatkossa.